Päässä kanikin tänään irti. Tarvitaan taas sukesta. Mukana. Tänne. Hyvä. Irti. Hyvä. Seuraava. Nouda. Tjo. Nouda. Tänne. Tuo. Tänne näin. Hei. Tänne näin. Tuo. Tänne näin. Hyvä. Tänne näin. Istu. Istu. Hyvä. Irti. Nouda. Tjo. Eteen. Hyvä. Tuo tänne. Täällä. Tuo. Se oli vittu 3 yhdellä paukulla. Tänne. Istu. Istu. Pidä. Jani, istu. Hyvä. No niin, semmonen seisonta oli äsken 3 riekkoa yhdellä paukulla. Oli iso tokka ja ehkä me jätetään se tokka nyt rauhaan sitten. On 4 lintua otettu siitä ja oli ihan meininki. Ei mitään, palataan. Morjes.